Onko deal with it? No. No sitä vittu, ei tonne sit pääse, jos mä teen. Häh? Jos säkin teet. Niin? Pääse. Ja ku, jaa, niin. Joo, vittu. Mitä sä teet? Test. Tuut mun huoneesi. Olisiko sul antaa puuta? Onhan muut, kato tosta. Penaaman oli se sun. Tossa. Siinä on vielä perkele ovikin. Tossa. Täs teet? Voi vitsi. No hyvä idea. Sitä yhtä videoa, mikä feilas. Oho. Joo, mut mikä video? Se eka, jos ei kuulu ne mun äänet kunnolla. Ai se joo, ihan sano. Ei kiinnosta. Sun kanava. Ihan sama, vähän feilas, mut... Mitä mä tekisin tänne yläkertaan? Mennään etsiin lampaat. Onks sul rauta? Juu. Tiedätkö keritsimen, mä voin lähteä. Mennä molemmille. Joo, lähetä. Lähetä eri suuntiin. Ei ku vittu, mä teen tätä. Sä saat lähteä nyt. Moro. Ruoka ei lopu koskaan. Kyllä se saattaa loppua. Muuten missäköhän niitä lampaita? Hiljainen hetki. Jep. Vittu. Eks meidän pitäis puhua jotain? Voi, ei voi nyt mitään, jos vähän jääty. Ja tosiaankin tässä servussahan on Hunger Games, mut se ei toimi nyt. Toimi nyt. Niin, ja... PvP. Nyt me tarvitaan survivalissa kyllä. Sitten kun ostetaan vipit, niin sitten harkita. Koska sitten ei voi menettää mitään. Vittu. Kauankohan mulla kestää tää 9 minuutin video-uppiminen?
Ihan vitun kauan, sen voin sanoa. Mitä pitääkis? Mä löysin ravine. Onks siellä mitään? Ei. Se oli aika pieni ravine, aika lyhyt siis. Okei, okay, mä menen seikkaalle. Vittu, siellä on puu. Okei. Okay. Pentelee niitä lampaita, vois löytyy perin. Mennäänkö CS kohta? Nää, mäkin. Vuos. Mä en pelaa sellaisen 900 pingillä, kun uppaa video. Ei vittu. Silloin kun mentiin se Eetu servo, niin vittu Eetu oli koko ajan silleen, että kutuu sun pingis. Pingi oli sellainen 900. Arvaa mitä, mä löysin kylän ja täällä on tätä, näitä lampaita. TPA. Tuvenaa hetki. Ja kurva! Mitä? Mitä? Raja. Tätä ei oo luutattu. Eikä siellä oo mobeja. Testi on luutattu. Ui, nyt lankaa. Mut tuolla, tässä on siihen ruokaa nytte. Vitun sijat. Niin, hyvää ruokaa. Farmataan nyt sit niitä perunoita siellä meidän kanssa. Okei. Mitä tää nyt lagaa? Täällä on toinenkin tällä pelta. Ja kaksi muuta peltoa. Mutta me saadaan ruokaa. Tehdäänkö mekin tällaiset samanlaiset farmit? Laitetaan puuta tuolla. Ja näitä siidejä me tarvitaan, jos me aiotaan tehdä iso farmi. Haluut säkin sen? Mulla on 3 villaa. Häh? Niin mullakin. Joten enempää ei tarvita. Mulla on bone meal. Mut ei hirveesti. Säästit sä kaikki siemenet sä siemenet? Säästit sä kaikki siemenet? Joo. Löytyykö sieltä sepän pajasta mitään? Ei löyty. Haista paskaa. Se oli luututtu. Miten tarvit? Hui saatana, ravine. Vai mikä kanjon vittu onko? Mulla on nälkä. Mennään home.